puhjan paikalle ja toivottaa siunausta hänelle. Kiitos, että olet tullut tänne jakamaan sanaa. Ole hyvä. Armoa ja rauhaa teille kaikille. On tosiaan ilo olla täällä teidän kanssa tänään ja nauttia tästä Vaskivelin musiikista ja kaikesta yhteydestä, mitä täällä on saatu kokea tänä päivänä. Ihan semmoisena lyhyenä esittelynä itsestäni, kun en ole ennen täällä teidän luona ollut, niin olen kotoisin sellaisesta kaupungista, mikä on tunnettu kirjoista ja lentopallosta. Eli on sieltä Sastamalasta. Onko tuttu paikka, missä on Sastamala, Vammala, Tyrvää, monta nimeä. Siellä tosiaan vietin nuoruuteni ja lapsuuteni ja sieltä sitten on kulkeutunut Hyvinkäälle. Perheeseen kuuluu vaimoni Sanna, sitten 23-vuotias tytär Nelli ja sitten 13-vuotias poika Niilo. Eli tämmöinen perhe. Perhe on ja tyttö opiskelee tällä hetkellä Turussa. Tulen tosiaan Hyvinkäältä ja siellä meidän seurakunta, niin meillä on siellä semmoinen keskisuuri seurakunta. Tällä hetkellä noin 500 jäsentä seurakunnassa ja pientä kasvua Jumalan armosta. Siellä on tapahtunut pientä vuosittaista kasvua, että joukko pikkuhiljaa kasvaa ja yhdessä siellä työtä tehdään. Ja on myös ilo nyt tehdä yhteistyötä Lahden seurakunnan kanssa. Siitä tämä vastavierailuajattelu myös Tinon kanssa, että tutustua vähän paremmin toisiimme. Hyvinkäällä on pastorina palvelu nyt aika pitkän aikaa, että nyt tulee syksyllä 22 vuotta, kun on siellä ollut pastorina. Ja tämä on pitkä aika, kun on saanut siellä palvella ja ihmiset on tullut tosiaan tutuksi. Ja työ on kantanut pikkuhiljaa sitä hedelmää, mitä on tehty. Pienin askelin saatu mennä eteenpäin. Tosiaan vapaa-ajalla vaimo ja pojan kanssa harrastellaan hiihtoa. Se on meillä semmoinen mukava perheharrastus nyt uutena asiana ollut. Ja sitten itse olen kova kalamies ja kesäisin sitten harrastan kalastusta. Ja onko täällä yhtään kalamiehiä paikalla? No hyvä, että niitä sielun kumppaneita vähän löytyy täältäkin. Ja siellä kesä tosiaan menen luonnon parissa ja harrastan vetouistelua ja kalastusta ja se on semmoinen oma harrastus. Mutta tällainen lyhyt esittely, kuka olen, ja tänään haluan meille puhua sellaisesta tekstistä, joka löytyy Jaakobin kirjeestä luvusta 5 ja jakeesta 13 jakeeseen 18. Ja olen otsikoinut tämän saarnan niin, että rukoileva elämän tapa, avain Jumalan voimaan. Kuinka moni meistä kaipaa lisää voimaa ja merkitystä omaan elämäänsä? Tai oletko koskaan miettinyt sitä, että miten rukous voisi olla luonteva osa arkipäivän elämää, jokaista päivää, kun me elämme? Tai oletko ajatellut, että miten voisi rukouksen kautta löytää syvemmän yhteyden Jumalaan ja oppia tuntemaan häntä paremmin? Tämän kaltaisia kysymyksiä olen miettinyt, kun tätä tekstiä olen lukenut. Ja avataan Jaakobin kirjeen 5. luku ja sieltä jakeet 13 eteenpäin. Jos joku teistä kärsii vaivaa, rukoilkoon. Jos joku on hyvillä mielin, laulakoon kiitosta. Jos joku teistä on sairaana, kutsukoon luokseen seurakunnan vanhimmat. Nämä rukoilkoot hänen puolestaan, voidelle häntä öljyllä Herran nimessä. Uskon rukous parantaa sairaan, ja Herra nostaa hänet jalkeille, ja jos hän on tehnyt syntiä, se annetaan hänelle anteeksi. Tunnustakaa siis syntinä toisillenne, ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Vanhurskaan voimallinen rukous saa paljon aikaan. Elia oli yhtä vajavainen ihminen kuin mekin. Hän rukoili rukoilemalla, ettei sataisi, eikä maa saanut sadetta 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Ja kun hän rukoili uudelleen, taivas antoi sateen ja maa tuotti hedelmänsä. Aamen. Kun mä olin nuori mies Vammalassa ja luin paljon kirjoja rukouksesta, ahmin oikeastaan niitä ja halusin
lukea paljon. Ja eräs teos sitten haastoi rukoilemaan tunnin päivässä. Mutta kun heräsin aikaisin töihin isäni leipomoon, noin 5 jälkeen lähdin sinne työhön, niin hyvin äkkiä tämä tunnin haaste kävi aika ylivoimaiseksi ja väsymys vei usein voiton, enkä tosissaan jaksanut tuntia rukoilla. Muistan, kun eräänkin kerran rukouskokouksessa taisi useammankin kerran käydä, kun Vammalassa oli tapana mennä polvirukoukseen. Ja siellä sitten, kun rukoitiin pitkä tovi ja sieltä sitten monesti loppulaulun aikaan vähän havahdui hereille polvirukouksesta, että eli oli aika syvään uneen siellä vaipunut kesken rukouksen. Mutta näin kävi, kun oli tosissaan väsynyt ja haaste oli suuri, mutta myöhemmin olen ymmärtänyt, että rukous ei ole tarkoitettu kellolla mitattavaksi asiaksi, suoritukseksi, mitä me tehdään. Ja sen ei pitäisi olla semmoista suorituskeskeistä taistelua, vaan se on enemmänkin juuri henkilökohtaista kommunikointia ja tapa olla yhteydessä Jumalan kanssa. Rukous on siis vaivan näön arvoinen asia. Nähdä vaivaa etsiessä Jumalaa, ja se on sama asia kuin ihmissuhteet. Ajan myötä me opimme tuntemaan toiset ihmiset paremmin, on sitten kyse puolisosta, ystävästä tai jostain perheenjäsenestä, kun vietämme aikaa hänen kanssaan. Keskustelemme, kuuntelemme, olemalla toinen toisen kanssa, niin siinä niin kuin rakentuu se suhde. Opimme tuntemaan ystävän tai puolison paremmin. Ja aivan samoin rukouksen kanssa, rukouksen kautta me voimme oppia tuntemaan paremmin Jumalaa. Se ei ole se suoritus, ei kellolla mitattava asia, vaan se on suhde, jota rakennetaan sen yhteyden ja olemisenkin kautta. Voisi sanoa lyhyesti, että rukous on yhteyden hoitamista, ylläpitämistä, syventämistä Jumalan kanssa. No tässä Jaakobin kirjeen siinä jakeissa 13 ja 14 korostetaan rukouksen tärkeyttä. Ja siellä Jaakob kirjoitti, jos joku teistä kärsii vaivaa, rukoilkoon. Jos joku on hyvillä mielin, laulakoon kiitosta. Jos joku teistä on sairaana, kutsukoon luokseen seurakunnan vanhimmat. Nämä rukoilkoot hänen puolestaan, voidella häntä öljyllä Herran nimessä. Arkinen elämä muuten antaa meille paljon aihetta rukoilla. Ja paljon tulee rukousaiheita sieltä arkisen elämän keskeltä. Ja kohtaamme erilaisia tilanteita, elämän vaiheita, joissa me löydämme ikään kuin niitä rukousaiheita, joiden puolesta me voimme rukoilla. Ja Jaakob tässä haastaa näiden jakeiden kautta meitä omaksuvaan tällaisen rukoilevan elämän tavan. Ensinnä Jaakob sanoi, että rukoilla silloin, kun kärsii vaivaa. Eli esimerkiksi elämässä meillä voi olla stressiä, voi olla kiirettä, joka herättää meissä ahdistuksen tunnetta ja uupumusta, niin me voidaan käyttää ikään kuin tämä tilanne rukoukseksi. Tuoda ne elämän vaiheet, missä olemme, niin rukoilla Jumalan eteen, pyytää häneltä voimaa ja voimavaroja siihen omassa arjessa selviytymiseen. Tai kun murehdimme. Joskus ajattelemme, että se murehtiminen on rukousta, mutta se, ystävät, ei ole vielä rukousta, kun me murehdimme. Mutta kun murehdimme, niin on tärkeää myös silloin ymmärtää, että on hyvä puhua siitä toisille. Hyvä puhua toisille ihmisille, jakaa sitä huolta, murhetta, mitä on sydämellä, ja kokea yhteyttä ja sanoittaa niitä tunteita, ajatuksia, joita sydämellä on. Mutta tärkeää on myös kääntää nämäkin rukoukseksi. Se murhe, huoli, joka elämässä on, oppia kääntämään, kuten Jaakob tässä tuo esille, joka kärsii vaivaa, rukoilkoon. Ja kun olet murheen ja huolien täyttämä, on tärkeää silloinkin kääntyä Jumalan puoleen ja ikään kuin tuoda rukouksena oma elämäntilanne ja omat tunteet ja ajatukset Jumalalle tiettäväksi. Rukous muuttaa ennen kaikkea meitä ja asenteita, kun me lähestymme Jumalaa. No toiseksi tässä Jaakob tuo esille, että myös hyvän mielen voi kääntää rukoukseksi.
Jaakob mainitsee, jos joku on hyvillä mielin, laulakoon kiitosta. Kiitollisuus Jumalaa kohtaan vaikuttaa positiivisesti elämäämme. Kun tarkastelemme omaa elämää ja mietimme, niin löydämme paljon aiheita, mistä me voimme kiittää Jumalaa. Kiittää hänestä, mutta voimme myös kiittää terveydestä, ystävistä, perheestämme, monista muista asioista voimme hyvän mielen kääntää kiitokseksi Jumalan puoleen. Kun me harjoitamme itseämme myös kiittämään, eli tuomaan kiitos laulun, niin kuin tässä sanottiin, Jumalalle, niin samalla se kääntää meidän elämäämme, ajatusmaailmamme hyvin myönteiseen suuntaan, kun meidän elämämme täyttää kiitollisuus Jumalaa kohtaan ja kiitollisuus siitä, mitä elämässämme on. Varmasti edistää meidän hyvinvointia ja myös onnellisuutta, että meidän sydän kiittää niistä asioista, mitä elämässä on tapahtunut. No, kolmantena asiana Jaakob kehottaa meitä omaksumaan rukoilevan elämän tavan, kun käymme vastoinkäymisiin. Ihmisen elämä pitää sisällään lukuisia erilaisia kriisejä ja vastoinkäymisiä. On sairautta, joka pysäyttää, hyvin vakavia sairauksia, jotka meidät ihmiset pysäyttää monesti hyvin pienelle paikalle, niin silloin ei aina riitä omat voimat rukoilla. Tuntuu, että en jaksa rukoilla tämän kivun ja sairauden keskellä. Niin silloin tässä kehotetaan meitä rukoilemaan toistemme puolesta. Ja Jaakob sanoi, että jos joku teistä on sairaana, kutsukoon luokseen seurakunnan vanhimmat. Ehkä tässä on kyse siitä, että sairas henkilö ei päässyt mukaan seurakunnan tilaisuuksiin, niin silloin hän kutsui vanhimmat kotiinsa ja he voitelivat hänet öljyllä ja rukoilivat hänen puolestaan. Mutta tätä ajatusta ja periaatetta voi laajentaa myös laajemmaksi ja nähdä tavallaan se niihin elämäntilanteisiin, kun kohtaamme vaikeuksia elämässämme ja emme jaksa niitä yksin kantaa, niin kääntyä ystävien puoleen, kääntyä toisten puoleen ja pyytää esirukousta niihin tilanteisiin, joissa olemme. Ja seurakunnassa me voimme tätä harjoittaa, rukoilla toistemme puolesta, tuoda niitä raskaita elämänvaiheita, jakaa niitä jonkun toisen kanssa ja rukoilla ja kokea tällaista yhteyttä seurakunnan keskellä. Neljäntenä asiana näistä jakeista Jaakob rohkaisi myös rukoilkaa toistenne puolesta siellä jakeessa 16. Ja tämä on semmoinen taito, mitä me jokainen tarvitaan. Kääntää itsestään huomio toisten ihmisten tarpeisiin. Kyllä se meillä taipumus on, että me katsomme itsemme, huomioimme omat tarpeemme, huomioimme sen, mitä itsellämme on tarpeita, mutta tässä Raamattu haastaa meitä huomioimaan ei itseämme, vaan nähdä myös toisten ihmisten tarpeet ja heidän elämäntilanteet. Jotakin sellaista asennetta, että osaa myötäillä toisen ihmisen rinnalla ja huomioimaan toista ihmistä. Eikö sinustakin tunnu muuta hyvältä, kun joku huomioi sinut, kun sulla on joku sellainen tilanne elämässä, että tuntuu, että on haasteita, ja joku tulee ja huomioi sinut, niin sehän on äärimmäisen arvokasta, upeata. Ja tätä me voimme myös tehdä, että me huomioimme toinen toisiamme, annamme rukousapua. Se voi olla ihan sitä, että kysyä toisaalta, että mitä sulle kuuluu, onko kaikki hyvin ja miten olet jaksanut. Eli avata olla kiinnostunut siitä toisesta ihmisestä ja asettua siihen kulkemaan rinnalle, kun näkee, että toinen voi huonosti on tämmöisen kärsimyksen keskellä. Tämmöinen yhteys, että rukoilkaa toistenne puolesta, niin se on myös semmoinen mielestäni, että siinä löytyy sellaista vertaistukea ja rukouskumppanuutta myöskin. Olen huomannut Hyvinkäällä, että samoissa elämäntilanteissa kamppailevat ihmiset löytävät toisensa. Ja he löytävät myös sen rukousyhteyden toistensa kanssa. Ja tämä on myös sitä, että rukoilkaa toistenne puolesta. Jos on vaikka ihmisiä, joilla on sairaus, joku tietty sairaus, he löytävät toisensa ja antavat vertaistukea. Jaakobin kirje
Ja nämä jakeet on hyvin rohkaisevia ja toisaalta inspiroivia. Ja ne antaa avaimen meille lähestyä Jumalaa. Eli meitä kehotettiin tässä rukoilemaan kaikissa mahdollisissa elämäntilanteissa. Opetella rukoilemaan ja kääntämään kaikenlaiset elämäntilanteet rukoukseksi. On meillä sitten vaivaa, kärsimystä, on meillä iloa, hyvä elämäntilanne. Kaikissa tilanteissa voimme oppia rukoilemaan ja kääntymään Jumalan puoleen. Ja samalla tuli esille se, että kuinka tärkeää ja arvokasta se on, että me huomioimme toinen toisemme ja huolehdimme jokaisesta, annamme rukousta ja tukea toinen toisillemme. Tässä pyhä henki on meidän apumme. Uskon vahvasti siihen, että Jumalan henki auttaa meitä omaksumaan tällaisen rukoilevan elämän tavan. Ja Jumala haluaa olla osana meidän jokapäiväistä elämäämme. Että me opimme ikään kuin ottamaan tämän Jaakobin ajatusmaailman ja opetuksen kautta sitä, että kuinka rukouksesta muodostuu sellainen luonteva osa meidän elämäämme. Ei kellotettua, ei suorittamista, vaan semmoinen luontainen tapa lähestyä ja etsiä Jumalaa. No siellä jakeessa 16 luen sieltä samasta luvusta. Tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Vanhurskaan voimallinen rukous saa paljon aikaan. Myös syntien tunnustaminen on tasapainoista kristillisyyttä. Se sisältää semmoisen terveen itsetutkiskelun ja syntien tunnustamisen. Ja tämä ei ole helppo tehtävä. Syntien tunnustaminen edellyttää avoimuutta ja se on toisaalta sitä, että me tullaan haavoittuviksi, kun me avaamme elämäämme ja tunnustamme asioita. Mutta toisaalta tämä elämän tapana, että me tunnustamme myös syntejämme ja syntimme, niin se varjelee meitä epärehellisyydeltä, vinoutuneilta ajatusmalleilta ja sellaisilta vääriltä asenteiden kehittymiseltä, kun me ollaan ikään kuin tutkitaan itseämme, peilataan elämämme ja myös tunnistetaan niitä syntejä ja asioita elämästämme. Tässä on esillä se, että tunnustakaa siis syntinä toisille. On aika upea, jos meillä olisi sellaisia luotettavia ystäviä jokaisella, että me voitaisiin tunnustaa ystävällemme tai läheisellemme avoimesti virheemme, epäonnistumisemme, syntimme, kaikki, mikä meidän mieltämme painaa. Eikö olisi valtava hieno, kun olisi näin luotettavia ystäviä? Keskustella luottamuksella näistä vaikeista asioista, vaietuista salaisuuksista ja kääntää yhdessä ne rukoukseksi. Mutta usein on niinkin, että meillä ei ole tällaisia ystäviä, että kelle rohkenemme kertoa kaiken. Ja se on toisaalta valitettavaa, mutta lohdullista on se, että me voimme aina tulla Jumalan eteen. Ja tunnustaa hänelle ennen kaikkea syntimme. Ja Raamattu vakuuttaa meille 1. Johanneksen kirje, 1. luku jakeessa 9. Jos me tunnustamme syntimme, hän on uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Meidän ei siis tarvitse pelätä syntien tunnustamista, koska Jumala on uskollinen. Hän on vanhurskas ja antaa meille kaikki meidän syntimme anteeksi. Tämä sisältää ajatuksen syntien katumisesta ja hylkäämisestä. Kun me tunnustamme, niin me samalla kadumme ja hylkäämme sen synnin ja elämän tavan, jossa me olemme olleet. Ja turvaudumme Jeesuksen veren voimaan, että, niin, että hän antaa meille syntimme anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Tämä antaa meille voiman päästä voitolle niistä asioista, jotka on meitä sitoneet taikka vapauttaa meidät raskasta taakasta, mikä on meitä painanut, kun me tunnustamme ja hylkäämme niitä virheitä, epäonnistumisia, syntejä, jotka elämässämme painavat.
Ja Jaakob tuo esille, että tällainen vanhurskas ihminen, syntinsä tunnustanut, anteeksi saanut ihminen on vanhurskas. Ja hän voi rukoilla syyttömäksi julistetun ja armahdetun ihmisen näkökulmasta. Ja lähestyä rohkeasti Jumalaa tästä asemasta käsin, että minut on armahdettu. Olen Jumalan lapsi ja se tuo sen aivan erilaisen rohkeuden ja aseman lähestyä Jumalaa, kun sydän on puhdas Jumalan edessä. Silloin rukouksiin voi tulla juuri sellaista ulottuvuutta, jota Jaakob kutsuu uskon rukoukseksi. Siksi vanhurskaan voimallinen rukous saa paljon aikaan, niin kuin hän tässä meille sanoi. Jaakob tosiaan rohkaisee meitä olemaan avoimia ja rehellisiä Jumalan edessä. Ja sitten hän tuo sellaisen esimerkin meille, hän nostaa Elian esimerkiksi. Ja tuo esille sen, että Elia oli yhtä inhimillinen ja puutteellinen kuin mekin. Luen sieltä jakeesta 17, ensimmäisen lauseen oli näin, että Elia oli yhtä vajavainen ihminen kuin mekin. On helppo unohtaa, että Raamatun henkilöt olivat tavallisia ihmisiä, joilla oli myös heikkouksia, heillä oli puutteita, aivan samalla tavalla kuin meillä. Omat vaivansa, puutteensa, taistelunsa oli myös heillä. Meidän ei toisaalta tarvitse olla täydellisiä rukoilijoita, ei mitään hengellisiä jättiläisiä tai sellaisia täynnä jotain yliluonnollisuutta, että voimme olla Jumalan käytössä ja tulla hänen eteen rukoilemaan. Elian sanat on hyvin lohduttavat. Elia oli yhtä vajavainen ihminen kuin mekin. Jumala ottaa vastaan kaikki rukouksemme, vaikka ne olisivat hiljaisia huokauksia tai epävarmoja sanoja. On tärkeää osata ymmärtää, että nekin rukoukset ovat arvokkaita ja tärkeitä. Jumala kuulee nekin. Me muistamme Eliasta muutamia merkittäviä tapahtumia. Ensinnäkin muistamme Eliasta, että hän ennusti kolmivuotisen kuivuuden alkamisen ja loppumisen. Sarpatin lesken luona jauho ja öljyt eivät loppuneet. Elia herätti kuolleista leskenpojan. Hän koki myös näistä Baalin ja Aseran profeetoista voiton Karmelvuorella, kun oli hengellinen ikään kuin sodankäynti siellä. Muistamme sen, kuinka Elia nousi taivaalle tulisessa vaunussa ja lähti kohti taivasta. Muistamme kaikki nämä upeat hetket, mitä Elian elämässä oli. Samaan aikaan, kun mietimme, että Elia oli yhtä vajavainen ihminen kuin mekin, niin me jotenkin ajattelemme, että kuinkahan vajavaisia me ollenkaan olla, jos Elia vajavaisuudessaan oli tällainen. Mutta me unohdamme monesti sen, että Elia, joka oli kokenut suuria hengellisiä voittoja, niin hän silti koki pelkoa. Hän pakeni kuningatar Iisepeliä, hän ajautui uupumukseen ja masennukseen ja jopa sellaisen synkkyyteen, että hän jopa toivoi kuolemaa. Ja hän vaipui sellaiseen itsesääliin ja tunsi jotenkin sen itsesäälin keskellä, että hän on aivan yksin ja toivoton. Tämä osoittaa toisaalta meille sitä, kuinka helposti me voimme sortua näihin negatiivisiin tunteisiin, vaikka olisimme saavuttaneet elämässä suuria voittoja ja upeita hengellisiä asioita, mitä myös Elian elämässä tapahtuu. Elia päätyi siihen, että hän ajatteli, että minä yksin olen jäänyt jäljelle. Hän oli itse säälissä jotenkin niin syvällä, että hän ajatteli, että kukaan muu ei ole koe tällä tavalla kuin hän ainoastaan. Ja se itse säälissä saa meidät juuri rajoittamaan näkökulmaamme ja ajattelemaan, että olemme ainoita ihmisiä, jotka maailmassa kärsivät ja kokevat asioita juuri tällä tavalla. Mutta Jumala muistutti Eliaa siitä, että on vielä 7000 henkilöä, jotka pysyivät uskollisena Jumalalle, eivätkä langenneet kumartamaan Baalia. Niin Jumala ikään kuin muistutti Eliaa, että et sinä ole ainoa. Et sinä ole yksin, vaan on jäänyt paljon muitakin, jotka ovat olleet hänelle
uskollisia. On niin helppo unohtaa se, että Jumala käyttää meitä tavallisia ihmisiä, inhimillisiä, puutteina ja virheineen. Ja ne, joiden kautta hän on laajemmin ja vahvimmin toiminut, niin ne oli aivan samanlaisia ihmisiä kuin mekin. Samanlaista kamppailua, samanlaista tuskaa elämässä. Ja Raamattu itsensä kehottaa meitä juuri täälläkin jälleen rukoilemaan niitä tavallisten ihmisten rukouksia. Sillä se, että me seuraamme Jeesusta, niin ei tarkoita sitä, että meidän tulisi olla joku muu kuin mitä me olemme. Ole oma itsesi ja rukoile niillä sanoilla, jotka sinulle luontavasti tulee, ja etsi Jumalan kasvoja, lähesty häntä. Elian rukouksen voima ei tullut hänen erinomaisuudesta. Että hän olisi ollut joku niin hengellinen jättiläinen, että hänellä oli näin erinomainen kyky lähestyä. Ja hänen rukouksensa olisi tullut kuulluksi. Ei vaan, hänen salaisuutensa oli yhteys elävään Jumalaan. Hän uskoi elävään Jumalaan. Ja siihen mekin, ystävät, saamme uskoa elävään Jumalaan ja tuoda niitä rukouksia, joita sydämellämme on, niin hänelle. Niitä tavallisten ihmisten rukouksia. Jumala voi tehdä hienoja asioita sinun kautta. Joku ihminen voi pelastua sinun rukouksen kautta. Joku sairas voi kokea terveyden, kun sinä lasket kätesi ja rukoilet hänen sairauden puolesta. Tai joku toinen voi kokea Pyhän Hengen täyteyden, kun sinä rukoilet sen tavallisen rukouksen, lähestyt Jumalaa ja rukoilet. Joku voi saada helpotuksen arjen tilanteisiin, toinen uudistua uskossaan. Joku voi kokea myönteisiä muutoksia elämässään, kun sinä siunaat ja rukoilet hänen elämän puolesta. Niitä tavallisia rukouksia. Lopuksi vielä jakeet 17 ja 18. Toista kuvaa sitä, kuinka rukous on voimakas aseemme ja voi muuttaa olosuhteita ja tilanteita. Elia oli yhtä vajavainen ihminen kuin mekin. Hän rukoili rukoilemalla, ettei sataisi, eikä maa saanut sadetta 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Kun hän rukoili uudelleen, taivas antoi sateen ja maa tuotti hedelmänsä. Jaakob tässä Elian esimerkin kautta rohkaisee meitä luottamaan rukouksen voimaan, ja hän tuo esille, että rukouksen voima on todellinen ja sillä on merkitystä elämässämme. Ja ensimmäinen näkökulma ja opetus tässä oli se, että meidän tulee oppia rukoilemaan rukoilemalla. Elia rukoili rukoilemalla. Ja se kuvastaa sitä sellaista kestävää, sinnikästä rukousta. Hän ei lopettanut rukoilemista, vaan jatkoi rukoilemista, kunnes tuli vastaus hänelle. Me voidaan hyvin tätä soveltaa omaan elämäämme erilaisiin elämäntilanteisiin, että rukoilemme rukoilemalla, eli tällaisella hellittämättömällä asenteella, mihin myös Jeesus meitä opetti rukoilemaan. Ei luovutta, jos ei vastausta tule heti, vaan jatkaa rukousta ja luottaa, että Jumalan vastaa omalla aikataulullaan. Toinen tärkeä opetus tässä oli, että meidän tulee pyrkiä rukoilemaan Jumalan tahdon mukaisesti. Elian rukouspyyntö oli Jumalan tahdon mukainen ja se sai vastauksen. Ja on tärkeää ymmärtää, mikä on Jumalan tahto, ja sehän selviää meille Jumalan sanasta. Ja myös, että rukoilemme, niin se on vuoropuhelua Jumalan kanssa ja Jumala voi vastata myös siihen, että osaamme lähestyä häntä niin, että rukoilemme hänen tahtonsa mukaan. Kolmantena tärkeänä opetuksena meidän tulee uskoa siihen, kuten Elia, että Jumala vastaa rukoukseen. Sen takia hän ei luovuttanut rukousta, vaan hän oli hellittämätön ja hän rukoili, kun hän luotti siihen, että Jumala kuulee hänen rukouksensa ja vastaa omalla tavallaan. Hän luotti siihen, että Jumala vastaa. Samoin se olkoon meille rohkaisuna, että Jumala kuulee meidän rukoukset. Ja odotetaan ja luotetaan siihen, että hän vastaa. Ja neljäntenä asiana meidän tulee rukoilla myös muiden puolesta. Tämä Elian rukous ei ollut vain hänen henkilökohtainen rukouspyyntö, vaan se vaikutti koko kansan
elämään. Tämä kuivuus, mikä oli, niin se vaikutti kaikkien elämään. Oli kyse leivästä. Ei ollut satoa, kun ei ollut, oli kuivaa. Ja Elian rukous oli pyyntö koko kansan puolesta. Ja aivan samoin me voimme rukoilla samalla palolla, innolla, mitä oli Elialla, niin sitä, että Pyhän Hengen siunauksen sateet kastelisi kotimme, seurakuntamme, kaupunkimme ja maamme, että Jumalan sade saisi tulla elämämme ylle, meidän ympäristöömme saisimme kokea Jumalan sateen vaikutuksen, että mahdollisimman monet ihmiset oppisivat tuntea Jeesuksen Kristuksen, saisivat turvan hänessä. Ja tätä me voimme rukoilla myös, kuten Elia rukoili oman kansan puolesta, niin me rukoilemme ja pyydämme, että Herra antaisi sateen maamme ylle, tämän seurakunnan ylle, tämän kaupungin ylle ja siellä Hyvinkäällä ja koko maan ylle. Näillä ajatuksilla haluan teitä siunata ja rohkaista, että rukouksesta tulisi tällainen luonteva osa meidän elämäämme ja samalla oppisimme tunnustamaan syntimme Jumalan edessä ja toisillemme ja rukoilla niitä tavallisten ihmisten rukouksia. Juuri niitä rukouksia, mitä sinun sydämeltä tulee. Huokauksia, on ne pidempiä rukouksia, mutta se, että Jumala on kiinnostunut sinun elämästä ja haluaa kuulla niitä aiheita, mitä sinun sydämellä on. Ja viimeisenä se, että opimme rukoilemaan rukoilemalla, kuten Elia, kunnes vastaus tulee. Pyydetään siunausta tähän loppuun. Kiitos Herra Jeesus, että saamme tulla sinun kasvojen eteen. Herra, Jaakobin kirjeen äärellä, Herra, olemme halunneet tutkia ja etsiä sinun sanastasi rukouksen merkitystä. Kuinka rukouksesta, Herra, voisi tulla osa meidän elämäämme sinä arkipäivän keskelle. Kiitos, Herra, että vahvistat meidän jokaisen rukouselämäämme niin, että ymmärrämme, että se ei ole joku suoritus, vaan, Herra, se on yhteydenpitoa sinun kanssa. Yhteyden ylläpitämistä. Se on suhde, Herra, sinuun. Kiitos, että vahvistat tällaista rukouskokemusta jokaisen meidän elämässä, että me voisimme enemmän ja enemmän kokea, Herra, rukouksen suhteena sinun kanssa. Anna, Herra, sellaista asennetta, mitä Elialla oli, että ymmärrämme, että voimme olla vajavaisia, silti sinä kuulet meidän rukouksemme. Ja sinä haluat vastata. Kiitos, Herra, että siunaat jokaista täällä olijaa. Ja vahvista, Herra, armossasi. Kiitos, että saamme rukoilla myös tämän kaupungin ja seurakunnan puolesta, että sinä, Herra, antaisit sateesi, niin kuin annoit kuivaan maahan Elian päivinä, niin sinä, Herra, tänne kuiviin sydämiin vuodattaisit hengen sateen, niin että se murtaisi ja toisi runsaan sadon tähän seurakuntaan siunauksen ajan. Kiitos, Herra, että siunaat jokaista täällä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Siunausta teille kaikille.